Matkailu- ja tapahtumavaliokunta odottaa kyllä nyt erittäin vilkasta ja niin sanotusti ehjää vuotta näiden poikkeusvuosien jälkeen. Nyt ei enää eletä rajoitusten maailmassa ja muutenkin toivotaan, että ei tule mitään suuria yllätyksiä. Eli kyllä matkailu- ja tapahtuma on lähtenyt alana hienosti taas uuteen vauhtiin, niin samalla linjalla jatketaan. No kyllä ihan tietysti kaikki tämä maailma muuttuu nyt niin vauhdikkaaseen tahtiin, niin hereillä täytyy olla, että matkailu- ja tapahtuma-ala kyllä kävi tässä semmoisissa pohjakuopissa, eli nyt niin kuin on ehkä siihen, että mitä kaikkea voikaan tulevaisuus tuoda tullessaan, niin ehkä ollaan enemmän hereillä, mikä sitten vaikuttaa sitä, että myöskin näitä megatrendejä ja mitä tulevaisuus tuo tullessaan, niin heti siitä on lähdetty, että mitenkä matkailu- ja tapahtumatoimijoiden tulee ainakin olla hereillä ja mitä näillä esimerkiksi trendeillä voi olla sitten vaikutusta nyt ja lähitulevaisuudessa ja sitten pidemmällä aikavälillä, niin semmoista näkemyksellisyyttä sitten myöskin halutaan tuoda valiokunnan ajatuksia. Ja sitten on ihan saavutettavuusasiat. Tampereella on saavutettavuus erittäin iso ja merkityksellinen asia tälle valiokunnalle. Ja viime vuonna painopiste oli enemmän sitten tuossa lentoliikenteessä ja se on tietysti erittäin tärkeä asia edelleen. Mutta nyt sitten tämän vuoden painopisteenä on sitten ehkä tämä kaupunkiliikenne. Että sitten ihan kaupunkiseudun liikenne kaikin tavoin ja tänne kulkuyhteydet ja pysäköinnit ja kehityshankkeet. Sitten ihan tietenkin tapahtuma kaupunkina Tampere erittäin kehittyvä ja tapahtumakaupunki Tamperetta tässä yhdessä kehitetään, niin täällä on isoja taas jääkiekon MM-kisat tulossa, sitten on European Master Games kesällä niin, ja muut valtavasti tapahtumia, niin totta kai sitten tämä valiokunta on niistä erittäin kiinnostunut ja sitten mitä kaikkea yhdessä voidaan saada sitten aikaa. Sitten ihan turvallisuusnäkökulma, eli ihan tapahtumien ja matkailun kannalta kaupungin turvallisuus ja sitten ylipäätään tapahtumien turvallisuus koko aika erittäin merkityksellinen asia ja sitten myöskin kyberturvallisuus, että mitä matkailu- ja tapahtumatoimijoiden tulee huomioida sitten ihan tällainen kyberturvallisuus mielessä. Ja sitten tietenkin vastuullisuus. Vastuullisuus on koko ajan merkityksellisempi asia sitten matkailulle ja tapahtumille ja joka näkökulmasta totta kai, mutta myös tämän ihan ekologisen vastuullisuuden lisäksi niin sitten ihan myöskin tämmöinen sosiaalinen vastuullisuus on otettu valiokunnan tämän vuoden painopisteeksi. Sitten muuten, että haluan toki innostaa siihen, että nyt viimeisetkin pandemian myötä koteihin jääneet ihmiset, niin lähtekää liikkeelle tapahtumiin ja käyttäkää upeita matkailu- ja tapahtumapalveluita, niin sillä saadaan tämä Tampere pysymään vetovoimaisena ja upeana tapahtuma- ja matkailukaupunkina.